Siinä se on kaukataan seissy. Hetkinen. 90-luvun alussa, niin se on. 90, se on 30 vuotta. On komea kyllä. Ei voi muuta sanoa. On ne venäläiset renkaat kyllä ihmeelliset, että pitää vielä ilmaa. On se komea vaunu, se on siinä. Tosiaankin niin 30 vuotta rapiat ollut paikallaan ja syvään oli upon pohjaa myöten tähän maahan. Mutta tuota, niin renkaissa pysyy ilma. Ne on tuota täytetty ja katsotaan tuonne katolle mitä siellä näkyy. Siellä on tämmöiset kaiteet ja tuossa oli mastoja. Tuolla on viestimasto tuolla sivussa. Tämä on vanha viestivaunu. Siinä on tuota sisätilan lämpärin pakoputki vissi. Tämmönen. Kokastus.